Lämpimästi tervetuloa tänne Tyrvään Pyhän Olavin kirkolle. Minä olen Tyrvään seurakunnan ja Vammalan seurakunnan eläkkeellä oleva kirkkoherra Osmo Ojansivu. Ja olen saanut tällaisen mielenkiintoisen ja hyvän tehtävän kertoa teille tarina tästä kirkosta, tosi lyhyesti. Tälle alueelle meidän kaukaiset esivanhemmat tulivat tätä vieressä olevaa vesistöä pitkin, eli Kokemäenjoen vesistöä pitkin, asettuivat tänne erämaihin, metsästyksen ja lopulta myöskin maanviljelyksen pariin. Eli tämä paikka on ollut sillä tavalla jo esi-isien paikka. Tässä on ollut pakanuuden aikainen uhripaikka. Ja siksi tähän myöskin kirkko sitten rakennettiin, koska katolinen kirkko halusi, että näille uskonnollisille paikoille rakennetaan kristinuskon mukainen jumalanpalveluspaikka. Syntyi Sastamalan seurakunta 1200-luvulla jo, ja sitten myöhemmin suuri Sastamalan kirkkopitäjä, joka levittäytyi aina Pohjanmaalle ja Merikarvialle asti. Sen keskuspaikka on tästä muutaman kilometrin päästä tuolla Karkun alueella, Pyhän Marian kirkko, ja se oli Sastamalan kirkkopitäjän pääpaikka. Aina sinne, missä oli kirkko, pappi ja hautausmaa, syntyi seurakunta, tai seurakunta tarvitsi nämä kolme. Mutta miksi syntyi tähän pääkirkon vierelle, näin lähelle, toinen keskiaikainen kivikirkko? Missään muualla Suomen sisämaassa ei näin ole. Arvailu on, että tässä Kallialan kylässä oli olemassa erittäin voimakas kaupallinen ja teollinen, siis käsityöläisten yhdyskunta. Kauppaa käytiin juuri sieltä Merikarvian kautta Ruotsiin, Saksaan ja niin edelleen. Ja tässä on ollut olemassa voimakas keskus, joka halusi rakentaa oman kirkon. Todennäköisesti 1400-luvun viimeinen Turun piispa Maunu II Särkilahti sai Tyrvään miehet rakentamaan tämän kirkon, eli hän oli peruskiven laskemisessa mukana. Kirkko valmistui 1516, mitään varmaa kirjallista dokumenttia tästä ei ole, mutta monet arkistojen kätköistä löytyneet tiedot viittaavat siihen, että silloin Turun piispa, viimeinen katolinen keskiaikainen piispa Arvid Kurki vihki tämän kirkon upeissa, hienoissa seremonioissa seurakuntakirkoksi. Ja se tiedetään, että 1520-luvulta oli olemassa jo Tyrvään seurakunta. Aikaisemmin se käytti nimeä myöskin Kalliala tai Alasastamalla, mutta Tyrvää vakiintui 1520-luvulla. Olen nähnyt sellaisen luettelon, jossa minut, nykyistä edellinen kirkkoherra, oli määritelty 36. Tyrvään kirkkoherraksi. Nyt haluaisin viedä teidät sitten tässä kertomuksessa eteenpäin. Seuraava vaihe on se, mitä tapahtui 1600-luvulla tämän kirkon vihkimisen jälkeen.